Mistä on kyse? Mikä on tämä koulutus? Kehollinen kohtaaminen, Gerda Boyesenin oppi. Tämä on Gerda Boyesenin malli siihen, kuinka keho kohdataan siten, että ihminen kokee olevansa turvassa. Me pystytään löytämään sieltä kehosta ne kohdat, jossa on pitkäaikainen kuormitus, eli jännitystila. Ja me pystytään vaikuttamaan niihin, purkaa niitä, ja sen työn tekee aina asiakas. Mitä ajattelet, silloin kun ihminen on käynyt tämän koulutuksen, niin mitä hän voi sanoa, että hänellä on nyt repussa? Mitä hän sai siitä irti? Mitä me voidaan huvata tästä? Koulutuksen käynneillä on keinoja kohdata keho kosketuksen, kuuntelu, mielikuvien avulla siten, että asiakkaan keho löytäisi tämmöisen vapaan. Joo, se oli ihanan tiiviisti. Joo. Onko jotain esimerkkejä siitä, että minkä tyylisiä vaikka asiakasgenrejä tai asiakastapauksia saattaisi olla niitä, ketä tapaa työssään, ketä voisi hyötyä tästä? Kipuasiakkaat, ihan oikein niinku, siellä on hienoja juttuja. Migreeni, tämmöiset, jotka on niinku todella. Ja sitten stressi, uupumus, ahdistus. Joo. Ahdistushan on kehon fysiologinen reaktio, jota voidaan niin kuin päinvastaisella puolella sit purkaa. Kokemuksesta tiedän, että perinteinen malli, millä on hoidettu, ei ole tuottanutkaan tuloksia. Joo. Niin sitten se, että lähdetään käyttämään tätä, että me lähdetään hyvin herkästi tutkimaan, kuuntelemaan, liitetään ne aivot siihen, että se terapeutti on kosketuksissa, asiakas pohtii, miettii. Ja jos mä nyt kerron erään asiakasesimerkin tuolta vuosien takaa, mun ensimmäisiä omia, työskentelin niin sanotussa terveyskeskuksessa silloin ja mulle tuli asiakkaaksi eräs terveydenhuollon vankka ammattilainen, joka aikanaan oli käynyt paljon nimenomaan hieronnassa ja liikehoitoa ja kaikkea. Ja useita kertoja aina vuodessa, niin ihmetys oli suuri, kun lähdettiin työstämään sitä, että hän olikin se, joka johti tätä työskentelyä. Mun kädet auttoi vaan ja silloin kuuntelin näitä. Että mitä ihmettä tässä tapahtuu, kun se jännitystila, joka hänellä on ollut vuosikausia, se ikään kuin sulaa, pehmenee ja sitten hän sanoi, hänellä ei ole kipua. Oi. No tunne oli tietysti, että oi ihanaa, tätä mä tarvin. Ja oltiin pelkässä jännityksessä, niskahartiajännityksessä ja kivussa. Okay. No mitäs sen suurempaa tavoitetta voi olla, että tämä muuttuu? Joo. Niin esimerkiksi vaikka tällaiseen niskahartiaproblematiikkaan, niin se, että tämä pysyy pitkän aikaa, tämä hyvä tila, koska se ihminen työstää sitä sieltä niin kuin aivojen kapasiteetin kautta. Mä en osaa selittää edes mitä siinä tapahtuu, mutta siinä tapahtuu niitä hyviä asioita. Joo. Ja silloin siellä se jännitys purkautuu. Mun asiakas oli tosi tyytyväinen ja siinä hän kävi sit niin, että hän oli semmoisessa asemassa, että hän lähti laittamaan mulle asiakkaat, että sen tulee olla. Miten tämä sopii odottaville äideille? Niin huomioiden ei ihan siinä alussa, eikä ihan siinä lopussa, mutta aivan loistava siihen, kun se keho jännittyy, kun siellä on kaksi hermostoa, jotka kehittyy. Siellä saattaa olla tulevaan synnytykseen liittyviä pelkoja ja se keho lähtee rakentumaan jännitystilaa. Mä oon tehnyt heidän kanssaan niin kuin lukemattomia kertoja töitä ja se on aivan todella hieno juttu. Keho, joka osaa sen vapaan tilan, niin ajattelepa minkälainen synnyttäjä. Niin. Et pistä vastaan, kun osaat sen kehon kautta pitää oman kehon vapaan. Joo.
Tämä on semmoinen vähän niin kuin tutkimusmatkailu siihen kehoon, että mitä mun keho on, mitä tiloja siellä on, miten mä voin saada tästä kehosta liikkuvamman ja joustavemman kuin se jännitystila. Joo. Mistä sulla lähti tavallaan se into, että minkä takia just Gerda Bojesen opit, minkä takia ei jonkun toisen ihmisen, mikä siinä on, että just hän on se, mistä ne lähtee niin kuin pohjautuu, mitä sä teet ja tuot tänne? Mä oon silloin aikanaan löytänyt tämän opiskelun ihan kuin vahingossa. Ja tämmöinen suuri mielenkiinto on ollut tätä Bojesenia kohtaan, koska hän on ollut nainen, jonka lähestymistapa on ollut ihan erilainen kuin sen aikaisten miesten lähestymistapa. Joo. Huomattavasti pehmeämpi, lempeämpi ja enemmän kosketukseen perustuva kuin tällaisiin tiukkoihin, vahvoihin harjoituksiin. Niin aivan, joo. Bojesenhan oli sellaisten aikalaisten kuin Wilhelm Reichin ja Freudin aikalainen. Ja hän oli Wilhelm Reichin oppilas ja Reichhan oli tällainen, joka toi tämmöisen länsimaisen kehoterapian mallin, johonka liittyy autonominen hermosto ja hengitys oleellisesti, plus kosketusterapia. Okei, psykiatri mielestäni hän oli. Ja Bojesen lähti kehittämään sitten tämän Reichin pohjalta tätä omaa mallia ja hänen kanssaan samaan aikaan työskenteli tällaiset ehkä kehon kanssa työskennelleet tutumpia nimiä, Alexander Loven, joka esimerkiksi toi tämän tärinän tähän kehon purkamiseen ja stressiasennot, hyvin tiukkaa miesmäistä työskentelyä. Joo. Sitten oli toi Stanley Keleman, jolla on tämä kirjakin, niin hän on tietyllä tavalla niin kuin tuonut tätä samaa asiaa. Bojesen vaan oli sitä mieltä, että väkisin puskemalla keho ei lähde vapautuu. Niin, kyllä. Ja hän lähti työstämään sitä nimenomaan kuuntelemalla, koskettamalla, kohtaamalla. Ja hän on kuvannut itseään näin, että hän on kuin kätilö, joka auttaa uutta elämää syntymään. Aivan. Eli mun mielestä äärimmäisen hyvä kuvaus siihen, että se on täysin eroava siitä, että tehdään voimakkaita, isoja, vahvoja harjoitteita, jotka on joskus tosi hyviä, mutta silloin kun kehossa on jotain sen tyyppistä tilaa, joka sieltä ei vaan lähde avautumaan, niin tämä voi olla avain. Toi kosketus onkin sellainen, mitä oot silloin kun ollaan juteltu, niin oot tosi paljon maininnut sitä siinä sun tässä ja ollut sille, että se on se, mitä tässä niin kuin jotenkin. Niin haluaisitko jotenkin kertoa lisää? Ymmärsin sen verran, että kosketusta ja pareittain tehtävä, mitä niin kuin, mikä on se hyöty ja minkä takia se kosketus on niin tärkeä tässä? Kosketuksen avulla saadaan siihen kehoon suora kontakti. Tietysti niiden ihmisten kanssa, joille se kosketus on mahdollista, että totta kai pitää huomioida kaikki nämä asiat. Mutta kosketuksella päästään, esimerkiksi kun työstetään kipua, niin me päästään lähestymään sitä kipukohtaa hiljalleen, ehkä suoraan siihen kipukohtaan, ja päästään tutkimaan sitä, että mitä sen jännittyneen kehon, mitä se jännittynyt keho oikeasti pitää sisällään, kun se jännitys lähtee purkautumaan. Että niin kuin tiedetään, että kipu ja jännitys kulkee käsi kädessä. Ensin on se pintajännitys, jos ajatellaan, että me saadaan sieltä jo tuntemus, että jotain tapahtuu. Sieltä saattaa sieltä pinnan alta löytyä se seuraava rakenne ja päästään sinne eri tasoihin siinä lihaksessa ja se puretaan sieltä lempeästi. Ja se vaan tuntee tietysti sormillaan, kun sä oot kosketuksessa ja kuuntelet niillä sormilla, että mitä siellä tapahtuu. Et se lihas sulaa, pehmenee ja palautuu siihen omaan mittaansa. Silloinhan me tiedetään, että se, mikä on estänyt liikkeen, joka on aiheuttanut kivun ja jännityksen, se poistuu. Ja sehän on niin kuin kaiken hoidon tavoite. Kaikki hoidothan on hyviä. Tämä on hyvä lisä näille. Jos tuntuu, että tämä ei muutu, niin siihen omaan työhön lisäksi nyt minulla olisi tällainenkin. Ja sitten jos ajatellaan sitä, että miten me lähdetään tällä tavalla lähestymään nyt sitä
niin se ihminenhän on kokonaisuus ja koko keho, ei vain osa niskahartia. Kyllä. Että se keho tavallaan ensimmäisellä kerralla ikään kuin käydään läpi niin, että me löydetään ne Joo. yhdessä. Ja sitten me voidaan tuoda se keskittyminen niillä vaikka mielikuvilla ja symboleilla Joo. sinne alueille, missä on jännitystila tai tiedostamaton tila, joka on hyvin usein esimerkiksi lapojen välissä. Että kun kysyn nyt sulta, että mitä lapojen väliin kuuluu, niin en välttämättä tunnista, vaan tapahtuu se, että se tiedostamaton alue tulee tämän kautta tietoisuuteen. En huomannutkaan, että minulla on tuolla tommoinen tila. Ja toi itse asiassa siinä kurssikuvauksessa puhutaan jännityssegmenteistä. Ja mikä sen rooli on tai minkä takia se on sellainen, mikä halusit ottaa tuohon koulutukseen mukaan? Tämä segmenttiajatteluhan on niin sanottujen jännitysalueiden tiedostaminen ja tämä perustuu sitten sinne raihilaiseen terapiaan, että sieltä on lähtenyt tämä tämmöinen segmenttinimitys ja niitä voidaan todeta kehossa olevan tietty määrä ja ne liittyvät aina toisiinsa, että esimerkiksi nyt vaikka suljettu surun tai itkun kokemus, niin sehän jännittää tiettyjä kohtia kehossa ja voidaan ajatella, että siinä sulkeutuu esimerkiksi silmien alueen segmentti, suun alueen, kurkun, rintakehän, vatsan. Voi sanoa, että koko ihminen, kun sulkee pois niitä tunteita, joita ei halua kokea. Ja mietin just tossa, että joku surukin, jos sä koetat olla itkemättä ja sua surettaa hirveästi, niin tuntuu, että täältä joku vähän puristaa ja joku painaa tuolta näitä, niin onko tämä ollaanko samalla linjalla tai samassa teemassa silloin, kun ajattelee noita tuntemuksia? Kyllä, nimenomaan. Ja sitten eihän se mitään, suruhan on ihan ok tunne, mutta jos se toistuvasti jää sinne kehoon ja sitä ei pääsekään purkaan, niin nyt tällä mallilla me pystytään lähestymään niitä tunnerakennelmia, jotka ihminen on estänyt elämässään jostain syystä, johtuu se sitten mistä tahansa ympäristöstä yleensä tulevista impulseista ja toimitaan tietyllä tavalla. Ja sen takia se kosketus on niin tärkeä, että se ihminen kokee myös olevansa turvassa silloin, kun näitä tunteita käsitellään, koska on mahdollisesti joskus jäänyt yksin. Joo. Niin miten nämä tunteet linkittyy tähän ikään kuin jännityspuoleen siihen, mitä me lähdetään kuuntelemaan? Kertoisitko siitä hiukan? Näiden kehon jännitysrakennelmien syntyminen kehossa tapahtuu tietoisesti tai tiedostamatta. Ja usein toistuessaan niin siitä tulee enemmän tai vähemmän pysyvä siitä jännitysrakennelmasta. Ja kun me toimitaan ihmisinä tunnejohtoisesti, täällä on joku tunne tässä omassa toiminnassa. Ja jos ympäristö ei salli, että tunne tulee näkyväksi, kuuluvaksi tai toiminnaksi, ihminen tietoisesti tai tiedostamatta sulkee sen jollain tavalla. No se on se lihasjännitys. Se keho sulkee sen suojellakseen sua. Suojarakennelma, jännitysrakennelma. Ja nyt, jos ajatellaan, että jännitys on suoja, ja nyt me houkutellaan sitä jännitystä purkautumaan, niin voidaan kysyä myös, onko täällä joku tunne? Lähestyä suoraan tunnetta. Ja jos asiakas on valmis, hän pohtii sitä, tai se saattaa tupsahtaa asiakkaalle muistikuvana jossain vaiheessa päivienkin myötä. Että mä hyvin usein sanon, että olet tietoinen tämän jälkeen, että unet voi aktivoitua ja voi tupsahtaa aivan vanhoja muistoja, joita et ole muistanut. Eli niitä tunnemuistoja, koska ne muistot on tunnevirittyneitä, koska siellähän on ajatustunne ja toiminta aina, plus se keho. Ja sen takia mä myös sanon, että tämä on tunnetyöstä. Kun me emme ole eilen syntyneet,
niin meitä ei tänä päivänä myöskään pureta millään keinolla. Eli kun me mennään kosketuksen kautta, niin me kerros kerrokselta houkutellaan sitä jännitystä purkautumaan. Koska siellä on ne tunteet myös aina mukana, niin meidän on oltava hyvin herkkiä sille, että se ihminen ehtii siihen tilanteeseen itse mukaan. Miten sitten tuossa takana siinä näkyykin stetoskooppi. Ja myös siinä mainitaan siinä koulutusesitteessäkin, että stetoskooppia tarvitaan. Niin mitä ihmettä? Fysioterapeutti ja stetoskooppi, mikä juttu? Arvaa kuinka paljon mua on ihmetelty, kun mä oon tämän kanssa kulkenut, että miten juuri fysioterapeutti käyttää stetoskooppia. Toki me voidaan kuunnella tällä vaikka keuhkoja ihan perusfysioterapeuttina. Niin, mutta tässä Poijesenin mallissa, niin Poijeseni, kun hän lähti tutkimaan, mitä ihmisessä tapahtuu, hän löysi tällaisen suolisto-aivot-yhteyden, jota nyt ehkä kutsutaan tämmöisenä vakaallisena yhteytenä aivoihin, kun tieto on jalostunut, mutta hän puhui tällaisesta suoli-aivot-yhteydestä. Ja tässä tapahtuu sellainen ilmiö, että nämä jännitystilat, joita täältä puretaan, niin ne ilmoittaa suolistoon tietynlaisen äänen. Okay. Ja me pystytään todella herkästi kuuntelemaan näitä ääniä, kun siihen otetaan mukaan stetoskooppi. Ja tätä käydään sitten tietysti koulutuksessa tarkemmin läpi. Joo. Ja tämä tuo meidän työhön semmoisen herkän kuulemisen ja herkän kosketuksen. Että se kosketus on todellakin niin kuin pehmeä ja kuunteleva. Ja niitä kosketuksen paineita voi säädellä, kun me pystytään kuuntelemaan, että mitä siellä kehossa tapahtuu. Joo. Mulla tulee vähän mieleen semmoinen tietynlainen, kaikenlainen mikä niin sanottu biofeedback, mitä esimerkiksi lantionpohjan fysioterapeutit käyttää tosi paljon niin kuin lihasjännitysten tunnistamiseen tai muita tämän tyyppisiä, niin tämä kuulostaa, että tämä on ikään kuin sitten vagushermon ja muutenkin tällaisen niin kuin jännityksen hellittämisen, niin siihen biofeedback niin kuin menetelmät. Ja kun tapahtuu jännitys, niin se tapahtuu myös sisäelinten alueella. Joo. Ja silloin keho on hyvin äänetön. Ja tämä on se, mihinkä me päästään ikään kuin kiinni, kun me halutaan suunnata sitä kehoa sinne parasympaattisen hermoston toiminnan puoleen. Ja vakushermoonhan tämä nyt liittyy niin tänä päivänä, että se ehkä selventää tätä asiaa, että mistä tässä niin kuin on nykyymmärryksen mukaan kyse. Joo. Aikanaan itse olen käyttänyt tällaista perustetaria, jossa on vielä vähän jatkojohtoa, että tämä on vähän liian lyhyt. Mutta tänä päivänä, kun kaikki on kehittynyt, niin tällainen elektroninen versio, jossa on kaiutin, on apuväline, koska näiden pitäminen korvissa pitkän aikaa niin on aika tukalaa, tiedän kokemuksesta. Mutta se, että me saadaan tämän uuden tavan myötä niin myös se asiakas olemaan se, joka kuuntelee niitä ääniä myös. Aiemminhan se on ollut niin pelkkä terapeutti. Joo. Niin nyt asiakas saadaan mukaan siihen, että hän oivaltaa, mitä hänessä tapahtuu. Me saadaan asiakas aktiivisemmaksi. Joo. Tämähän on mallina sellainen, että asiakas on aktiivisesti mukana. Et ensin alkuun tietysti, kun ensimmäisiä kertoja tehdään, niin terapeutti tutustuu kehoon ja asiakas tutustuu terapeutin kosketukseen. Mutta sitten kun me päästään eteenpäin, niin me päästään työstämään mielikuvia ja symboleja. Ja me pystytään liittämään siihen niin kuin aivot kehon avuksi. Ja se pystytään niin kuin täsmätyöskentelynä kohdentaa siihen kehon kohtaan, missä se tarve niin kuin asiakaslähtöisesti on. Ja toi ilmeisesti sit linkittyy siihen, kun siellähän on ensin on se ensimmäinen moduuli, missä sä oot kouluttajana. Sitten siellä on se Karitan NLP.
niin siellähän oli mainittu mielikuvia ja muutenkin tällaista niin kuin kognitionkin puolen asioita. Niin onko se tavallaan linkittyykö se just tähän näkökulmaan vai mikä sen rooli ikään kuin tässä osana tätä pakettia on? NLP-rooli tässä on se, että sieltä tulee Karitan kautta niin semmoinen ohjepolku tavallaan, miten mielikuvia käytetään turvallisesti. Niin, joo. Ja silloin siitä työskentelystä tulee tietyllä tavalla niin kuin ohjattu, että jos asiakas lähtee käyttämään mielikuvia niin kuin ei ole hyvä käyttää, niin silloin terapeutti lempeästi ohjaa tiettyyn suuntaan, niin, koska hän saa koulutuksessa ne ohjeet siihen, että miten niitä käytetään. Joo. Ja eihän NLPtä silloin ole ollut, kun Pojesenin malli on kehittynyt, mutta se on tullut silloin, kun mäkin olen tätä työskentelyä tehnyt vuonna 1996, niin mä oon itse käynyt NLPn ensimmäisiä kursseja, koska sieltä tuli ne hienot mallit siihen, että miten niiden mielikuvien ja symbolien ja näiden yhdistämistä käytetään tähän. Että tämähän on kehittynyt matkan varrella niin, että on saatu tämmöistä hienoa lisätietoa. Ja mulla tuli mieleen tosta, että palaan vielä siihen kosketukseen. Mulla jäi soimaan mieleen se, kun sanoit, että kuunteleva kosketus. Niin tarkoittaako se, mitä se tarkoittaa niin kuin tässä, mitä on niin kuin tämän koulutuksen sisällä kuunteleva kosketus? Ehkä se liittyy nyt tähän, että me kuullaan se, mitä kosketuksessa tapahtuu, jännittyykö se keho entisestään, joka kertoo siitä, että nyt ollaan jonkun äärellä. Puolustautumisjärjestelmä aktivoituu. Siellä on tietyt rakennelmat, jotka koulutuksessa tuon esiin, että mitä on niin kuin hyvä huomioida. Mutta se, että me pystytään kuuntelemaan ton stetoskoopin ja nykypäivänä sen kaiuttimen avulla, että kun me lähestytään tällaisia alueita, jossa on syytä olla herkkänä ja asiakkaan mahdollisuutta käyttää omaa etenemisen tahtiaan, niin tulee hyödyntää, niin se on sitä kuuntelevaa. Ja jos ajattelet, mä nyt pistän nämä perinteiset tästä, ja kun tää laitetaan tiettyyn kohtaan, niin täältähän kuuluu hyvin selkeästi se, miten tavallaan se suoliston alue ilmoittaa joko hiljentymisellä tai sitten äänillä, että voit edetä, pysähdy tähän, älä etene. Nyt kuunnellaan, ihmetellään, ollaan uteliaita. Mitä tässä on? Et jos me ajatellaan kipua ja välttämättä kipukohtaan ei tarvitse mennä, mutta jos on tarvetta siihen, että mennään siihen kipukohtaan, nyt jos ajatellaan tätä tuttua aluetta, että täällä, tossa hei se on se tunne ja tää on ollut täällä kauan aikaa, tää ei ole muuttunut vuosikausia, ehkä aika tuttua täällä alueella, niin sitten työstetään sitä ja väistämättä se muuttuu. Siellä on me tehdään hyvin ratkaisukeskeistä työskentelyä kehollisesti. Kyllä. Ja muutos, vaikka se on pieni, niin se on aina muutos. Ja sitten ne isot muutokset on niitä hyvänen aikaelämyksiä, mitä tässä tapahtuu. Ja hyvin usein tulee kysymys, mitä ihmettä sä teit? Mä sanon, että mä en tee koskaan yhtään mitään, että me hyödynnetään sinun kehon taidot purkaa ja otetaan aivot siihen mukaan, että sulla on aivan valtava kapasiteetti, kun se hyödynnetään. Eli onko toi ikään kuin, tai kuulostaa siltä, että se on työkalu siihen, että tietää ikään kuin, että onko nyt punainen valo, onko nyt vihreä valo, mennään, onko keltainen, odotellaan, katsellaan, aistitaan, koska siinähän voi olla aika haastavaa välillä huomatakin ja niin kuin päästä siihen kiinni, että missä kohtaa on se kunkin asiakkaan, että tänne ehkä kannattaa nyt nimenomaan mennä, vai se, että okei, odotellaan, kun mennään toista reittiä? Joo, tuo liikennevalot on kyllä hyvä vertaus just siihen, että sä pystyt turvallisesti etenemään. Ja se, että tämä antaa mahdollisuuden siihen asiakkaan oman rytmin kunnioittamiseen.
ja Joo. kuuntelemiseen. Ja jos ajatellaan, että miten ihmisten kanssa yleensä tekee mitä työtä tahansa, niin sun on opittava kuuntelemaan, Joo. olemaan läsnä. Ja tämä jos mikä, niin auttaa sua siinä, että sä oot läsnä sille toiselle ihmiselle. Mikä on hengityksen rooli tässä niin kuin koulutuksessa? Mikä on se, miksi se on siellä ja mitä sillä tehdään? Rai huomasi aikanaan hengityksen ja jännityksen yhteyden, eli me koulutuksessa havainnoidaan samalla tavalla kuin silloin aikanaan, että kun lähestytään kohtaa, joka on tiedostamatta jännittynyt tai tietoisesti jännittynyt sieltä luustolihasten aktivaatiolla, niin hengitys seuraa tätä mukana. Joo. Eli kun terapeutti tai kuka tätä tekeekin, niin kohtaa kehoa, niin hän pystyy käyttämään sitä hengitystä myös eräänlaisena mittarina. Lähestynkö, etenenkö, käytänkö painetta minkä verran. Joo. Ja sitten pallea hengitys on tietysti se kaiken lähtökohta, mutta sen raihilaisen hengityksen, mikä tuossa ohjelmassa on, niin mukaan ottaminen on tavallaan se malli, jonka haluan tuoda siitä syystä, että voi lähestyä tässä koulutuksessa sitä, mitä tapahtuu hengityksellä, miten me päästään tuntemaan koulutuksessa oma keho hengityksellä ja löytää ne omat jännitykset. Se on se juttu, mitä mä ohjaan sitten koulutuksessa. Eli hengitys yksinkertaistettuna tässä koulutuksessa tarkoittaa sitä, että ohjaan raihilaisen hengityksen siitä syystä, että koulutuksessa oleva löytää mahdollisia omia jännittyksiä. Mitä sä ajattelet? Usein tämmöisissä kehofokusoituneissa koulutuksissa, niin sieltä saattaa itse ammattilainenkin saada niin kuin omaan henkilökohtaiseen kasvuun tai haasteisiin jotakin. Niin onko tässä koulutuksessa semmoista elementtiä, mikä voisi auttaa ikään kuin ihan henkilökohtaisesti, vaikka vapauttaa niitä jännityksiä tai muuta tällaista? Se, mihin asti tämä riittää sun kehossa, on se täällä, tuonne takaosastoon vaikeampi päästä, niin sä pystyt työstämään. Okay. Ja se on niin kuin itsehoitoon semmoinen juttu, että miten sä voit sitten hyödyntää sitä. Että on se vatsan alue tai mikä alue tahansa, mihin tämä käsi riittää, niin sä pystyt kohtaamaan myös itsesi. Joo. Ja sitten nämä, niin aivan loistava itsehoitoväline. Useimmissa terapiamuodoissa aika tärkein työ tehdään vastaanoton jälkeen ja välillä ja ennen ja näin. Silloin kun asiakas on omassa ympäristössään, niin tarjoako tämä koulutus työkaluja siihen, että mitä asiakas tekee käyntien välillä? Mitä se tekee sen jälkeen, kun terapeutin välinen prosessi päättyy? Se, mikä liittyy tähän olennaisesti, on se havainnointi, joka tapahtuu siellä arjessa. Et lähtee havainnoimaan sitä, mikä tapahtuma kehossa on syntynyt, kuinka kauan se pysyy sieltä pois, miten mä huomioin tätä. Ja niin kuin sanon, että niiden jännitysten pysyminen poissa on niin kuin selkeästi pidempiaikaista kuin ehkä tämmöisellä ihan käsittelyllä. Niin se, että mitä siihen kohtaan sitten voit ohjata, mitä voit tehdä, että liike pysyy yllä. Niin aivan, joo. Että kaikki se aktiivisuus, mitä sinne saadaan, niin millä liikkeellä mahdollisesti tämä pysyy yllä. Joo. No, osahan ei välttämättä halua tehdä mitään. No he on ainakin kokemuksesta tiedän, niin he tulee sitten, että auta, että mitäs mä taas tekisin tämän kanssa. Mutta kyllähän tämä tämmöistä kustannustehokasta on asiakkaalle, kun päästään eteenpäin ja jokin asia helpottaa. En sano, että tämä tehoaisi jokaisella samalla tavalla tai jokaisella löytyisi se mahtava vaikutus, minkä esimerkin kerron, vaan se, että silloin kun me päästään hyvään yhteistyöhön ja asiakas havainnoi, ja tärkeintä on, että kun se jännitys purkautuu, joka on estänyt liikkeen,
Joo. että se liike pysyy yllä. Joo. On sitten mikä ammattilainen tahansa, joka tätä lähtee tekemään, niin tämä on se ohje sinne. Joo. No, jos ajattelee nyt fysioterapiaa tai liikunta-alan ammattilaisia, niin siellähän on paketissa paljonkin tarjottavaa siihen, että mitä se sitten voi siinä kohtaa olla. Mulla tuli mieleen muutamia kysymyksiä, mitä osa on tullut tuolta, osa itseltä ja osa muilta täältä, mitä työyhteisössä on kuullut. Jos ajattelee sitten, että joku olisi kuuntelemassa, joka miettii, että onko tämä mua varten tämä koulutus, mitä sä sanoisit ensinnäkin, mikä koulutustausta, millainen tausta kannattaa olla, että voi hyötyä tästä koulutuksesta tai että tässä olisi niin kuin järkeä? Koulutustausta voi tietysti olla terveydenhoitopuolen koulutus, yleensäkin se, että on työskennellyt kehon kanssa. Joo. Palautumisohjaajat, jotka on käynyt mun koulutusta, niin heille tämä segmenttimaailma on jo hyvin tuttua. Et sieltä löytyy semmoiset elementit, joita voi hyödyntää. Sitten nämä, jotka yleensäkin työskentelee kehon kanssa ja tarvitsisi siihen välineitä, että se kosketus olisi mukana. Me tiedämme paljon ammattiryhmiä, jossa kosketus olisi tarpeellinen ja hyödyllinen, mutta miten sitä käytetään, niin mä kyllä ajattelen, että Poiesenin malli on aivan loistava siihen. Kun työssään tunnistaa sen, että siellä tarvitaan kosketusta ja on anatomian ja fysiologian ymmärrys ihmisestä ja ihmisen toiminnasta. Ei tarvi olla välttämättä monien vuosien anatomia ja fysiologian koulutus, mutta siitä tulee monessa ammatissa, kun puhutaan terveydenhuollon ammattilaisista. Sitä tulee monella näillä. Et on ymmärrys, kuinka ihminen toimii, kuin ihmisen keho toimii, mitä siellä ihon alla on. Eli nämä on niitä juttuja. Joo. Miten sä sitten ajattelet, jos tässä oli tavallaan se, että no, kun sanoit, että kehon kanssa työskentelet, niin sinne sit selkeästi kuuluu fysioterapeutit, osteopaatit, muut tällaiset niin kuin, tämän genren ikään kuin ammattilaiset. Miten sitten esimerkiksi vaikka jos on psykiatrinen sairaanhoitaja tai psykoterapeutti, joku tämmöinen, jonka niin kuin pääkeino on useimmiten se niin kuin keskustelun kautta lähestyminen. Mutta kuitenkin ehkä huomaisi asiakkaissaan sitä, että niillä tapahtuu kehossa jotakin siinä, kun tehdään. Niin sopiiko tämä myös sinne vai miten sä sanoisit? Kyllä, Poiesen oli psykologi. Aivan. Psykoterapeutti, että siellä hän hyödyntää sitten myös niitä, tai hän on hyödyntänyt siellä sitten niitä taitoja, jotka liittyy enemmän mielen alueen työskentelyyn, niin aivan loistavasti. Jos olisi sellainen, joka miettii, että olisiko tämä koulutus mua varten, ja samaan aikaan ja ehkä tunnistaa sen, että välillä tulee, että huomaat, että selkeästi tämä ehkä nyt kaipaisi vaikka jonkun taputuksen olalle tai hallinta. Jotenkin muuten aistii sen, että tämä kosketus ja kehon kieli on se, missä tarvitsisi tehdä jotakin. Mutta ehkä itse arastelee sitä kosketusta. Ehkä itse saattaa olla sellainen, että mä en tiedä edes, että onko ok koskettaa tai miten sä tällaiselle, jolle se kosketus on semmoinen, että se ei ole tuttu väline välttämättä. Miten sä ajattelet heille? Ainakin tässä mallissa ja tähän mukaan lähtemällä pääsee tutkimaan sitä, koska me tehdään tätä käytäntöä. Eli koulutus ainakin näyttää sen, että jos miettii, että mitä tämä on omalla kohdalla, niin tässä siihen pääsee aivan varmasti kiinni, että mitä tässä tapahtuu. Mutta jos siellä on epäilys siihen, että mä en ole ikään kuin valmis siihen kosketukseen ja niin kuin oma ajatus on, että tämä ei liity nyt minuun tässä hetkessä, niin sitten miettii ja tulee seuraavaan koulutukseen, vaan se, että ajatus nimenomaan, että joku tarve olisi tähän tapaan työskennellä, johon liittyy kosketus, kuunteleminen, ihmettely, uteliaisuus, havainnointi, mielikuvat, symbolityöskentely, ja on jäänyt mainitsematta hengitys. Joo. Niin
jos tuntuu, että tämä on semmoista, joka kutsuu, niin silloin tämä malli on sua varten. Milloin tähän koulutukseen ei kannattaisi hakeutua? Milloin tämä ei ole sua varten nyt? Mistä sen tietää? Jos oot uupunut, niin et jaksa. Joo. Jos sulla on meneillään jotain prosessia, kriisiä, et jaksa. Joo. Ja ihan raskauden aikana tai loppuraskauden aikana sä varmasti jaksat, mutta se, että kun me tehdään pareittain tätä, niin voi käydä niin, että sun keho ei loppuvaiheessa et pysty olemaan siinä asennossa. Niin, aivan. Ja alkuvaiheessa nyt tietysti pitää suojata jo kaikki, että pääsee raskaus kunnolla käynnissä. Niin, joo. Mutta ne on niitä ollut alusta lähtien, jota sanotaan, että mieluummin tule sitten, kun olet kunnossa. Mikä on tuonut sinut tähän pisteeseen, että haluat jotenkin tämän koulutuksen pitää, jakaa tämän opin, mitä tässä on? Mullahan on ihan niin kuin valtava innostus tähän, koska mä oon aikanaan löytänyt kehoterapian, ja kehoterapiahan tuli silloin Suomeen näillä Poijeseenin ja Raihin opeilla sellaiselta kuin Meri Lehtisen kautta. Hän oli mun mielestä joku kirjallisuuden professori, että ihan todella kaukana niin kuin anatomiasta ja fysiologiasta, mutta lähti sitten opiskelemaan. Toi tämän Suomeen, ja hänen opiskelijansa opissa mä olen sitten ollut, ja mua pyydettiin jatkamaan tätä työskentelyä, kun tekijöitä ei ollut. Ja nimenomaan haluttiin tekijä, jolla on terveydenhuollon pohjakoulutus. Ja mä tein 10 vuotta tätä työkseni ja koulutin, työskentelin stetoskoopin kanssa ja käytän tätä omassa työssäni paloina. Tämä on mun huoneessa edelleen tämä stetari. Ja kuuntelen, kun toteen, että nyt mä en etene tämän asiakkaan kanssa. Niin aivan. Nyt tarvitaan herkkyyttä enemmän. Ja sitten ajattelin, että mä oon jo tietyn ikäinen ja jossain vaiheessa elämääni eläköitymässä, että mä haluan jakaa tämän tiedon. Niin aivan, joo. Eli tämän pariin löytäisi ihmiset, jotka kuulee meidän esitteiden tai tämän videon kautta sen viestin, että tämä olisi se juttu, mihin voitaisiin lähteä paneutumaan. Ja myös se, että vaikka mä oon tehnyt tätä silloin aikanaan pitkänkin aikaa, niin tämän päivän tiede selittää näitä asioita. Että vaikka asia on vanha malli, niin silloin ei tiedetty, mistä on kysymys. Nyt me tiedetään. Me osataan yhdistää teoria ja tieto tähän. Ja vuonna 2009 hän valmistui tällainen tutkimus, jossa Poijeseen on ollut vielä itse mukana, mutta on menehtynyt tämän tutkimuksen aikana, jossa hän tuolta psykoterapian puolelta teki tutkimuksen, tai muut tietysti tutkivat sitä menetelmää, niin otantahan oli niin kuin yli 10 000. Joo. Sen ajan tutkimuksessa vähän nyt on montakin erilaista asiaa ja näkemystä, mutta tämä ei ole muuttunut, tämä kehon kohtaaminen yhtään miksikään. Et siellä on niin viitteitä siitä, kuinka tärkeä tämä kehon kohtaaminen on. Ja se, että se on mulle ollut aina se mun oma työ, sen kehon ymmärtämistä, sen hermoston toiminnan ymmärtämistä, hengityksen liittämistä näihin, että se on se vankka, tukeva pohja täällä. Kosketus, kuuntelu, mielikuvat. Että maailma on niin kuin avoin ja tässä on mahdollisuus luoda sen mukaan, mihin se asiakas on pystyvä. Kyllä. Mihin se asiakas pääsee mukaan. Osaatko kertoa Karitan puolesta, minkä takia hänet on valikoitu tuohon etäpäivällä NLP:stä kertomaan? Mikä hänen rooli on ikään kuin tässä kokonaisuudessa? Karitan rooli on se, että hän on pitkän aikaa käyttänyt NLP:tä liittyen kehoon ja kosketukseen. Eli hyvin yksinkertaisesti tämä on se syy. Toinen syy on se, että mä oon Karitan kanssa työskennellyt pitkään, että oli helppo
helppo lähteä tekemään yhteistyötä. Ja kun sanoit, että olet jo 10 vuotta kouluttanut ikään kuin tätä, niin millaista palautetta sieltä koulutuksista on tullut? Millaisia kommentteja ihmiset on antanut? Millaisia kokemuksia tämä on herättänyt? Ja miten, niin kuin, millainen se koulutuskokemus sun näkökulmasta on ollut? Mitä palautetta on saanut? Aiemmin kun koulutin, niin siellähän koulutusryhmä oli hyvin moniammatillinen ja työskentely pohjautui vielä enemmän siihen hyvinvoinnin alueeseen, että nyt ollaan paljon syvemmällä, kun me tiedetään niin paljon ihmisestä ja hermostosta ja niin edelleen. Mutta työskentelymallihan ei muutu tässä suurestikaan. Ja se palaute, mitä sieltä on tullut, niin onhan se kivut lievittyy, osalla jopa poistuu. Kehon liike vapautuu ja kehon joustavuus on ihan toisenlainen. Pystyy hengittämään, ei ahdista, vaikka hengitysharjoituksia ei tehdä, vaan puretaan se jännitysrakennelma sen lihaksiston kautta. Hengitys vapautuu. Yleisesti semmoinen siis hyvä olo, kun keho on vapaampi. Ja se, että se jos mikä nyt varmaan sopii aika monelle ihmiselle, että mulla on hei parempi olo. Tästä tulee parempi olo. Ja jos sitä niin kun ajattelet, että aina pitää perustella juuri sitä, niin se tarkoittaa sitä, että siellä on jonkunasteinen jännitystila vähentynyt, keho toimii vapaammin, verenkierto on vapaampaa, hermoston toiminta on vapaampaa. Aika hyvä tila. Mihin kohtaan tämä ikään kuin asettuu sellaista jatkumaa, jonka toisessa päässä on niin kuin itämaiset energiahoidot ja muut, ja toisessa päässä on vaikka länsimäinen lääketiede, niin miten tämä niin kuin suhteutuu tähän ja miten se tässä kentässä elää tämä koulutus? Eli kun se pohjautuu siihen länsimaiseen kehoterapiaan, se on se vankka pohja, mikä on terveydenhuollon ammattilaisen työskentelyssä se ymmärrys. Ja se, että tämä ei ole mikään energiahoito, mutta meissähän on kaikissa ihmisissä sähköinen energia. Mehän toimitaan hermostollisella viestillä, että tämä on niinku hyvä ymmärtää, että meissä on se sähköinen hermostollinen viestintä. Ja me ymmärretään tämän koulutuksen myötä sitä maailmaa. Aivan, ja se on ollut mun ohjenuora opetuksessa, että siellä on se anatomia, fysiologia, se sähköinen hermojärjestelmä. Tärkeänä, että me ymmärretään sen hermoston toiminnan tila ja se, että tämä ei liity näihin, mitä tässä kohdassa tuodaan, niin tähän itämaiseen työskentelyyn. Nekään asiat ei ole huonoja asioita, mutta tämä on rajattu nyt tähän länsimaiseen kehoterapiaan, koska se on turvallista. Sitten on tutkittu, me tiedetään tämä toiminta ja me voidaan niin turvallisesti tukeutua siihen. Onko mahdollisuutta jonkinnäköiseen etätoteutukseen tai etäterapiaan? Silloin aikana, kun mä tätä tein, niin ei tullut tällaisia kysymyksiä, mutta nyt tietysti tulee. Kun me tehdään työtä, jossa kuunnellaan ja ollaan kosketuksessa toiseen ihmiseen, niin se kun opetetaan tätä, niin se tarkoittaa lähityöskentelyä, että mä pystyn ohjaamaan sekä terapeuttia tai kuka tätä nyt tekeekin, ja myös sitä asiakasta. Ja jos nyt ollaan etätoteutuksessa, niin mähän en saa kontaktia, mä en pääse käsiin siihen mukaan, mä en pääse kuuntelemaan, auttamaan sitä yhteistyötä, joka on lähiopetuksen tarkoitus. Et etätoteutus olisi tosi hienoa, mutta vielä ei tekniikka salli sitä, että päästäisiin tähän, että tervetuloa lähikoulutukseen, että Karitan osuus on pieni myönnytys sitten tähän. Eli koulutus tapahtuu
Flexiolla, Hämeenkatu 29, toinen kerros. Tämä on todella hyvien yhteyksien päässä, ratikkareitti suoraan ovelle. Ensimmäiset lähipäivät on perjantai ja lauantai 13-14.4. Sitten seuraava tapaaminen on etätapaaminen Karitan kanssa 13.9. Ja sen jälkeen seuraavat lähipäivät, nyt mä lunttaan, on 19-20. Joo. Ja toivotan kovasti tervetuloa, että voi kun tietäisitte kuinka innostunut mä oon jakamaan tämän taidon muille, Joo. että tästä saa semmoisen työvälineen, että ei tätä ymmärrä ennen kuin kokee, Joo. mitä tämä voi antaa. Joo. Tervetuloa mukaan koulutukseen. Mä oon tosi innostunut jakamaan tämän tiedon kaikille muille, koska tämän oppii vaan kokeilemalla ja kokemalla, että miten paljon tämä voi antaa siihen omaan tekemiseen, työhön ja niille asiakkaille. Ja mä mielelläni jaan sen kaiken, mitä mä tästä vaan osaan, niin opiskelijoille, jotka tähän lähtee mukaan.